Esko tässä, moi. Etelä-Suomen alueellisen Bianchi Cupin iltakisa on tässä starttaamassa Riihimäen Arolammella. Kakkoslähdössä ollaan, eli luokkina Katti Kolmonen, Junnut, Harraste. Ja toisin sanoen siis, eipä juuri ole kellään tiimitaktiikkaa, vaan ajamisen hurmaa oman fiiliksen ja jalan mukaan. Paljon on Jäpyn, toi oranssi ja IBD:n eli tuota vihreitä väriä näitä kuskeja mukana. Ja reitti on helppo. Sanoisin tosi helppo, ellei Bianchi Cupissa olisi sellaista vieläkin tasaisempaa kiekkaa kuin vaikka Porvoon Crokea. Mä aloitin rauhallisesti tarkkailen ja tässä mä oon valunut aika lailla porukan perälle. Ja olin kuitenkin huomannut siltä edestä irtautuvan kahden kuskin pienen hatkan. Siellä on ainakin joku vihreä asunen. Harmi, kun täältä en ihan nähnyt tarkemmin kuka mistä. Odottelen, josko joku lähtisi vetämään sitä kiinni. Siellä hatkassa voi siis olla IBD:n kuski ja siinä tapauksessa muut siitä tiimistä saattaa jarruttaa pääjoukkoa. Nämä vatit kertoo, että ollaan Ylämäen töytäreessä. Tässä on pikkuinen pätkä kohtalaista 5-7% nousua, mutta eipä kovin pitkään. Mä oon usein aika malttamaton kuski. Tässäkään ei tasaisen rauhallisessa isossa joukossa ajo tunnu oikein mulle itselleni riittävän, varsinkaan kun mä en halua päästää sitten karkulaisia aivan mahdottoman kauas. Pikkuhiljaa on tässä piikkipaikalla. Tässä on pientä kevyttä vastasta tuulta tällä vanha Hämeenlinnan tien pätkällä. Ei mainittavaa noin muuten, mutta kun kärjessä on, niin ilmanvastus on muutenkin isompi, niin kyllä se on otettava huomioon. Ja kyllä se kuluttaa. Omasta varjosta ja vateista näkee hyvin, että keulapaikalla joutuu tekemään töitä koko ajan, mutta jo tuossa kakkospaikallakin pääsee ilmaiseksi rullaten. Leikataanpa video saman tien toiselle kierrokselle jokseenkin samaan kohtaan. Tässä näin kukaan ei näissä nyppylöissä esittänyt minkäänlaisia ohjelmanumeroita. Meidän piti nimittäin siirtyä jonon muotoon ja hidastaa aika lailla. Ajaa ihan tuossa reunassa tämän vastaan tulevan erikoiskuljetusletkan vuoksi. Kaksi ensimmäistä kierrosta ajettiin tasaisesti ja suht hiljaa, eli tuollaista 36-37 keskinopeudella. Tässä Arolammen Hyvinkään tiellä on pikkunyppylöitä ja mä ajattelin, että voisi vähän herätellä. Teki mieli kokeilla omien jalkojen tuntemuksia ja myös sitä, kuinka herkästi porukka haluaa lähteä seuraamaan. Eikä sitä ikinä oikeastaan tiedä, löytyisikö pari muuta, joiden kanssa muodostuisi hatkaporukka. No, enpä mä nyt sitten tätä pitkään itsekseni jaksanut ja pienikin hidastus, niin porukka tuli todella helposti ja nopeasti kiinni. Nyt ollaan taas isolla tiellä, kolmatta eli toiseksi viimeistä kertaa. Tuossa oikealla punainen servelo, punaiset housut, numero 210. Nostaa tehoja ja pyrkii kohti kärkeä. Ja no nyt tuli se sauma, jota mä vähän toivoinkin. Mä tiesin, että Anatoli on aktiivinen kuski, joka saattaa hyvin kokeilla näitä irtiottojakin. Ja ajattelin, että no mikä ettei, lähdetään kaveriksi. Enkä mä kyllä mitenkään erityisesti isosti usko, että et päästäisiin irti, mutta aina on jotain hauskaa haastetta tällaisissa. Fiksumpaakin taktiikkaa voisi ehkä noudattaa ja säästellä pelimerkkejä. Tää on hiukan tämmöstä Katti Kolmosen vähän älyä, mutta tosi paljon fiilistä tyyppistä ajamista. Näin jälkeenpäin videota katsoen yllättää se, kuinka pienellä ja lyhyellä tehonnostolla kuitenkin pääsee irtautumaan porukasta. No totta kai ratkaisevaa on se, pystyykö sitä tehoa sitten ylläpitämään tai muodostuuko riittävän vahva porukka hatkaan tai et miten pääjoukko reagoi. Ja niin kuin näkyy, sieltähän se tulee takaisin. No, tässä se oli, mutta oli se sen arvosta silti. Nyt alkaa viimeinen kierros. Ja tässä viimeisen kierroksen loppupuolella, viime vuonna tässä samassa kisassa oli kovempi pohjoistuuli. Ja siis oli pahempi vastatuuli just tässä kohdin.
Ja niinpä kun pari kuskia aloitti silloin pitkän kirin tässä pienessä ylämäessä viimeiseen liikenneympyrään tultaessa, syntyi pieni käppi kärjen ja pääjoukon välissä, joka sitten pysy maaliin saakka. Mä pistän tohon alas linkin. Voi katsoa sen viime vuoden videon. Nyt porukka pysyy yhtenäisenä. Mä tiesin, että sijoittuminen viimeisessä mutkassa ratkaisee paljon. Mä olin vähän huonossa paikassa, mutta mä pääsin hyvin seuraamaan tätä Rajamäen kehityksen kundia. Ja junnukuskit lähtee jo nyt, ja hyvä peesi oli tiedossa ratkaisupaikoille. Tuossa mun vasemmalla puolella Lahden kuski laittaa jalan suoraksi, joten mä päätän, että mä hoitan sisälinjalla. Ja hän ei kuitenkaan sit huomaa minua sisäpuolella, enkä mä itse ole tarpeeksi varovainen. Yllättäen hän ottaa ihan tuosta sisäreunan kautta ja meidän ohjaustangot osuu toisiinsa 57 kilometrin nopeudessa. Ja niin kuin tuossa äsken videolla, sitä tuski edes huomaa, mutta kuskin näkökulmasta tilanne on täräyttävä. Molemmilla fillarit woblaa, siis ravistaa sivusuunnassa ja kun ollaan mutkassa pitää samalla kääntää ajolinjan suuntaisesti. Ja molemmilla on täysi työ pysy pystyssä ja oikeassa suunnassa. Onneksi kumpikin sitten pysyy pystyssä. Mulla ylittyi siinä 1000 wattia, kun mä yritän kirjeä takaisin vauhtiin ja iskupaikoille. Ja tarkoittaa sitä, että mä poltan omat tikkuni aivan liian varhain ja se koko kiri kuihtuu sitten nopsaan. Takana tulee fiksummin voimansa jakavia. Ja kun mä oon muutenkin itse aika piipussa, niin jos olisi vielä ollut mahdollisuuksia podiumille, niin olisin mä varmaan yrittänyt maaliviivalle saakka. Mut kun noi haaveet oli jo haihtunut, niin rullasin viimeiset 10 metrit ja hinta oli 3 sijaa. Ehkä ne olisi ollut pidettävissä, mutta tää on just sitä kisaamiseen kuuluvaa jossittelua, että kyllä mä ensi kerralla. Semmosta. Nää on näitä loputtoman analyysin paikkoja ja vaihtoehtojen vuokaavioita. Kisasta ja reitistä riippuvaa taktiikkaa ja päivän kuntoa ja tilaisuuksiin tarttumista. Valtavaa sisua tai löysää munaa. Kisaaminen on aina päräyttävää. Taas ollaan yhtä kokemusta ja yhtä muistoa rikkaampana. Ja tietysti tää on mitä parhainta treeniä. Totta kai kirsikkana kakussa tässä ajamisessa on se, että näitä voi sitten puhua halki maalintulon jälkeen sekä puida Stravassa ja mitä sitten onkaan. Mä laitan tonne YouTubeen myöhemmin myös koko kisan, jossa on koko matkalta etu- ja takakamerat, eli joku kanssakisaaja saattaa haluta tsekata sen. Ainakin laitan sen tonne blogiin fillari.blogspot.com, koska linkkiä ei vielä ole. Kiit järjestäjille, kiit kisaajille, hyviä ajoja.